Mites, oletko käynyt viime aikoina matkoilla? Matkoilla aina täytyy käydä, mutta Mikä tää turismin mikä siinä turismissa on parasta? pasteja. Pasteja. Juu. Mä näytän nyt välittömästi. Munariisipasteja. Sitten mulla on täällä tällainen. Lihariisipasteja. Sitten mulla on Twix Extra. Toinen Twix Extra. Missä kaupassa tuli käytyä? Alepo missä nimessä? Olisiko kannattanut käydä jossain toisessa kaupassa? Ei, koska Jaffa. Muistakaa aina Jaffa. Jannuille Jaffaa. Ei kun pennuille Jaffaa. Jannuille Peppaa. Huhi. Mutta Valkosipuli. Harri Kartanon lasku. 100%. Niin. Näillä pääsee sitten kuuhun. Ei näillä kuuhun pääse, mutta lähes Lähes tulkoon. Ja, Pepe. Ja.